Tervetuloa taas Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa meillä on taas haastatteluita, eli Sisu Kakkonen on juuri nyt ensi illassa ja pääsin haastattelemaan Sisu Kakkosen ohjaajaa Jalmari Helanderia, jonka fani meikäläinen on. Mä tykkään todella paljon kaikista hänen leffoista ja Sisu oli julkaisuvuotensa paras elokuva. Ja tämän lisäksi mä pääsin myös haastattelemaan Jorma Tommilaa, joka siis näyttelee Sisu-leffojen pääroolia, Aatamia ja totta kai on näytellyt myös kaikissa Helanderin leffoissa. Yhdessä me juteltiin Sisu Kakkosesta, millaista oli tehdä jatko-osaa, millaista oli näytellä jatko-osassa, miten Jorma Tommila valmistautui rooliinsa. Juteltiin myös siitä, että oliko vaikea ideoida jatko-osaa tai missä vaiheessa päätettiin, että tehdään jatko-osa. Sen lisäksi puhuttiin myös siitä, että kun Helander nyt on tehnyt jatkoa, niin nähdäänkö me vielä mahdollisesti seuraavaa Sisu-leffaa, tuleeko Sisu 3, 4, 10, ja jos näin on, niin onko Jorma Tommila valmis olemaan mukana niissä. Ja koska meikäläinen tietenkin fanittaa Helanderia, niin pitihän sitä myös kysyä, että miten sitten seuraava leffa, se on se uusi Rambo-elokuva, niin onko Rambo-leffassa esimerkiksi mukana Jorma Tommilaa, tai kun tässä Sisu Kakkosessa on Stephen Lang, niin millaista oli tehdä töitä Stephen Langin kanssa. Näihin kaikkiin kysymyksiin haettiin vastauksia haastattelujen muodossa. Mennään juuri haastatteluihin, mutta muistutuksena, jos katsot YouTuben puolelta, niin he pistä peukkuun, jos tykkäät, pistä kanavatilaukseen, muistutuskellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Se tietenkin auttaa kanavaa, ja Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi myös liittyä, ja sillä tavalla voit myös tukea kanavaa. Olet esimerkiksi nähnyt videoita ennakkoon, jos olet kanavan jäsen, ja saat tietenkin nimesi myös aina videoihin. Noniin, ei muuta kuin itse haastatteluiden pariin. Eli tervetuloa Jalmari Helander Leffahullu-podcastiin. Todella mahtavaa, että mä sain vieraaksi. Täytyy sanoa, mä tykkään tosi paljon kaikista sun elokuvista ja Sisu taisi olla ilmestymisvuotensa se paras elokuva, joten tosi mahtavaa päästä juttelemaan. Mites Sisu Kakkonen, mistä yhtäkkiä tuli tämmöinen, että tehdään jatko-osa Sisulle? No se oli heti jotenkin, mä mietin sitä varmaan jo kuvauksessa, että jos tämä menisi hyvin, niin voisi tehdä 2, mutta se mun alkuperäinen ajatus oli aika huono. Ja sitten mä päätin, että en mä teekään siitä ollenkaan. Mutta sitten me oltiin jo vähän niin kuin luvattu, että se pitäisi tehdä. Ja sitten tuli onneksi idea tästä oman talonsa hakemisesta Karjalasta niin takaisin, niin mä tiesin, että siitä tulee, että se on riittävän hyvä idea, että se kannattaa tehdä. Joo. No miten sitten, kun ensimmäinen leffa oli tietenkin todella iso hitti ja myös maailmalla paljon sai kiinnostusta, niin tuliko siitä jollain tavalla niin kuin vähän paineita jatko-osan tekemisestä? Pitääkö kaikki tehdä niin kuin isommin ja paremmin? No totta kai se on lähtökohta aina, kun lähdetään tekemään uutta leffaa, että pitää olla parempi kuin mitä ennen on tehnyt. Mutta en mä nyt sano paineita, mutta siis, että kyllä siinä nyt semmoinen niin kuin laadun tarkkailu pitää olla, että jos se idea lähtökohtaisesti kuulostaa niin kuin paskalta, niin ei se sitten kannata. Mutta toi idea ja ajatus ja mitä se niin kuin tuotti, niin mä olin ihan varma, että siitä tulee hyvä. Yes. No miten sitten, millaista on tehdä jatko-osaa? Onko se jotenkin erilaista heti, kun lähtee tekemään niin kuin, sitä ainutta osaa niin sanotusti? No onhan siinä niin kuin tosi paljon etuja tietysti, koska sulla on jo hahmo, sulla on staili, sulla on paljon semmoisia asioita, mitkä voi auttaa niin kuin siinä kehittämisessä, että kun voi niin kuin sijoittaa jonkun olemassa olevan henkilön
erilaisiin tilanteisiin ja kuvitella niitä, niin se on tietysti niin kuin, melko paljon helpompaa tietyllä tapaa. Mutta toki sulla on sitten se, että sun pitäisi jollain tavalla niin kuin sitten olla toistamatta itseäsi ja tehdä siitä jotenkin parempaa kuin edellisellä kerralla, niin se on sitten kolikon toinen puoli. Aivan, aivan. No, miten sitten Jorma Tommila pääosassa jälleen, tota, ja hän on ollut kaikissa sun leffoissa, mitä on, niin millaista on työskennellä Jorma Tommilan kanssa? Sujuuko se ihan luonnostaan tai... Kyllä me ollaan sen verran nyt tehty yhdessä, että se ei siinä sillä lailla hirveästi jaaritella, että kyllä me tiedetään toisistamme niin paljon, että se on aika suoraviivasta. Joo. No miten sitten, kun tässä päähahmo ei pahemmin puhu eikä pukahda, niin onko semmoisen hahmon niin kuin kirjoittaminen jotenkin helpompaa tai onko se just haastavampaa? Öö, Se on tavallaan tosi paljon vaikeampaa, mutta se on helvetin paljon kiitollisempaa ja sillä tavalla, että kun sitä on tarpeeksi pitkään niin kuin miettinyt sillä tavalla, että ei puhuta, niin Mm, helpottuu se ajatus, miten sitä tehdään. Mutta se, mitä se aiheuttaa, niin on se, että se ö, pakottaa sut tekemään niin kuin elokuvaa niin kuin ja elokuvallisia niin kuin päätöksiä tai ratkaisuja niin kuin eri asioihin, niin se on tosi hyvä juttu. Sen sijaan, että voisi dialogissa vaan lässyttää, mm. mikä tässä on fiilis. Ja sanotaan, että tähän leffaan, tai näihin leffoihin se toimii täydellisesti. Ei siinä tarvitse turhia lähteä lässyttelemään. No miten sitten kakkososa tehdessä, niin oliko se sitten jo paljon helpompaa, kun niin kuin osas ajatella sen koko jutun, että Aatami ei paljon puhu ja Joo, kyllä se niin kuin, että ykkösessähän mulla oli niin kuin vuorosanoja jonkun verran tai alun perin, että se puhuu joo, koirallensa jotain ja semmoista, mutta sitten mä kuvauksissa heti tajusin, että en mä voi näitäkään täällä pitää. joo, Et kyllä se, kun, sen, kun siihen tottuu siihen tekemistapaan, niin se alkaa niin kuin muodostua vähän itsestään se juttu jo sitten. aivan, aivan. No mites tässä kakkososassa on Steven Lang mukana? Mites hän päätyi tähän mukaan ja oliko se jo heti alusta asti, kirjoititko hahmoa suoraan niin kuin hänelle vai tuliko se vasta myöhemmin? Ei se tuli, mä olin ajatellut sitä nuorempana sitä tyyppiä ja sitten se idea tuli studiolta ja se oli välittömästi mun mielestä helvetin hyvä idea. Hmm, Varsinkin sitten kun mä juttelin Stevenin kanssa ekan kerran Zoomissa, niin tajusin, että tämä on niin kuin hyvä mies tähän hommaan. joo. Ja Steven Lang hän on just tämmöinen kunnon niin kuin pahisrooleista tunnettu näyttelijä, niin millaista oli työskennellä hänen kanssaan ja teikö se jotain muutoksia sitten käsikirjoitukseen tähän hahmoon enemmänkin kuin valikoitu just näyttelijä? Mä en oikein muista, miten paljon se niin kuin siihen vaikutti, mutta siis itse tekeminen oli tosi mahtavaa ja Steven niin kuin kunnioittaa tosi paljon niin kuin ohjaajan visiota sillä tavalla, että mulla ei ikinä ollut sen kanssa mitään vaikeuksia niin kuin keskustella mistään, mitä mä nyt haluan, että se kyllä niin kuin meni täysillä messiin. Jes, mahtavaa. No sitten täytyy tietty kysyä, koska leffahullu olen, niin jos Jorma Tommilla on ollut kaikissa sun leffoissa, sieltä on seuraavaksi tulos Rambo-elokuva, nähdäänkö me Jorma siinäkin mukana? Ei varmasti nähdä. Ei nähdä. Ei edes semmoinen joku Eversti-rooli esimerkiksi, mitä Richard Crenna aiemmin näytteli. Ei tällä kertaa. Okei, okei. No miten sitten, jos Sisu eka menestyi todella hyvin, kakkosesta odotetaan tietenkin
myös hittiä, niin onko suunnitteilla sitten enemmän osia? Tehdäänkö tästä kunnon franchise, tai oliko tämä tässä? No nyt musta tuntuu, että tämä oli tässä, mutta en mä niin mene sanomaan mitään vielä, koska mistä sitä tietää, jos tulee joku idea joku päivä, mikä olisi tarpeeksi hyvä. Aivan, aivan. No mitä ihan loppuun kysymyksenä vielä, että tuleeko paljon katseltua leffoja tai onko sulla aikaa katella leffoja? Mä katson kaikki TV-sarjat ja kaikki leffat, mitä on olemassa aina. Mahtava. Onko jotain, mitä viimeksi oot kattonut? Onko heittää joku hyvä? Ei, no, mä olin aika innoissaan Weapons-leffasta. Mm, Et siitä mä tykkäsin tosi paljon. Et siinä jotenkin näkee semmoisen niin kuin hyvän esimerkin siitä, että jos ohjaaja ja käsikirjoittaja on sama henkilö, niin et silloin kun se niin kuin lähtee toimimaan, niin syntyy jotain semmoista niin kuin, persoonallista ja siinä oli musta aika tiukka meininki. kyllä, ehdottomasti. Olisiko tässä jotain, mitä sä haluaisit esimerkiksi itse tehdä, jonkunlaista kauhua tai tämmöistä thrillerielokuvaa? Mulla on kauhuelokuva-idea, mutta se on niin hirveä, että mä luulen, että mun ei kannata tehdä sitä, koska mä traumatisoin itseni sillä niin pahasti, että mun muutenkin riekaleena oleva psyykkeeni tuhoutuisi lopullisesti. Ehkä sit pitää jäädä hautumaan tai unohtaa kokonaan. Hei, kiitos oikein paljon, että pääsit vieraaksi. Kiitos. Mahtavaa. Eli Jorma Tommila, mahtavaa, että pääsit Leffahullun vieraaksi. Kiitos. Todella hieno päästä juttelemaan. Iso fani, niin kuin myös Sisu-leffan. Ensimmäinen oli varmaan julkaisuvuoden se paras elokuva. Ja nyt tuli jatkoa. Miten sä kuvailisit Sisu kakkosta? No se on tämmöinen hyvin emotionaalinen matka Aatamille hyvin tärkeä paluu takaisin kotiin ja hakemaan sitä, mitä enää niin kuin perheestä ja kodista on jäljellä. Eli tätä kotitaloa sieltä. Kyllä. Ja. No mites Aatami roolihahmona ei ole hirveän puhelias kaveri, niin millaista on näytellä tämmöistä hahmoa, joka ei pahemmin puhu? Onko se vaikeampaa vai onko helppoa, kun ei tarvi vuorosanoja muistella ulkoa? No joo, siinä on omat hyvät puolensa kummallakin, että kuitenkin niin kuin mä olen aina ajatellut ja halunnut tehdä näyttelijän työtä silleen, että mä niin kuin muodostan niitä repliikkejä hyvin paljon vahvan emotion ja ajatuksien kautta ja kehon kautta. Ja mä niin kuin ajattelen, että se pitäisi aina mennä sitä kautta ja siitä muodostuu sitten ne repliikit, jotka tulee ulos. Nyt tämä niin kuin puhe jää vaan pois, että siellä on se niin kuin, perusnäyttelijän työ alla, paitsi että täytyy olla niin kuin paljon vahvempaa ja intensiivisempää tällä tavalla. Kyllä, kyllä. Ja täytyy sanoa katsojana näin, niin siinä on onnistuttu. Hyvä. Nyt on jatko-osa vuorossa, niin oliko sitten jotenkin helppoa palata siihen samaan rooliin, tai tuottiko haasteita muistaa, millainen hahmo Aatami on, vai oliko tarpeeksi hyvin kirjoituksessa apua? Kyllä toi Aatami oli rakennettu silloin ykkösessä aika vahvaksi hahmoksi, että se oli niin kuin perustaltaan aika hyvässä mallissa. Että
oli helpompaa lähteä nyt rakentamaan sitä niin kuin tähän ja vahvistamaan tavallaan kaikkea, mikä oli niin kuin jo ykkösessä koettu tavallaan hyväksi, niin sitä pystyi käyttämään sitten tässä kakkosessa. Aivan, aivan. No, miten sitten, miten sä valmistaudut tätä roolia varten? Tämä on varmasti hyvin raskas tämmöinen fyysinen, tehdä tämmöistä toimintaelokuvaa, niin oliko jotain, millä tavalla valmistauduit? No kyllä mä aika paljon tein semmoista niin kuin fyysistä harjoitusta se oli nyt enemmänkin tämmöistä kehonpainoharjoittelua ja ihan tuollaista kuntosalityyppistä niin kuin kahvakuulilla Mhm. ja tällaisilla aika pienillä, että mä pyrin löytämään semmoista niin kuin kestävyyttä vaan enemmän kuin lihasta tai mitään niin kuin sellaista, että semmoista niin kuin, Aatami on enemmänkin semmoinen niin kuin sitkeä kaveri. Mm. Ei se mikään niin kuin hirveän lihaksikas ole, tai semmoinen mielikuva mulla on, että eh, hain sellaista kestävyyttä, varsinkin kun tämä oli nyt 10 viikon sellainen niin kuin, paljon pitempi kuin se ykkönen, se kuvausperiodi oli paljon pitempi, niin piti hakea sitä, että jaksaa sen läpi mennä. Ja sitten mä myös tein niin kuin ihan tuollaista, että mä kävelin esimerkiksi niin kuin, menin niin kuin mäkiä ylös ja alas. Tuolla Vaasan lähellä, missä me asutaan, niin on semmoinen paikka, semmoinen laskettelupaikka, missä niin on aika hyvät rinteet ja paljon semmoista vanhaa metsää, niin mä kävelin niitä ylös ja alas. Ja mulla oli aikaa siinä niin kuin koko kesä tavallaan, kun elokuussa alkoi kuvaukset, niin koko sen kesän mä treenasin sitä varten, että mä pääsen niin kuin siihen tarvittavaan niin kuin kestävyyteen, mitä toi Aatamin homma vaatii. Joo. Ja samalla se on semmoista niin kuin henkistäkin rasittamista ja rasittamista kaikin tavoin, että jotenkin niin kuin, kun toi on semmoista niin kuin extreme toimintaa koko ajan, niin se pitää näkyä niin kuin silmissä ja koko kehossa ja sielussa. Ei Joo. pitää kovilla olla. Aivan, Sitä kyllä. ei oikein silleen niin kuin pysty näyttelemään, vaan se täytyy ihan käsi tehdä itselle. Joo, aivan. No, miten sitten, tässä kakkososassa nähdään pahiksena Stephen Lang, niin millaista oli hänen kanssa työskentely? Millainen vastanäyttelijänä hän oli? Hän on todella hieno ihminen ja loistava näyttelijä. Meillä ei ollut minkäännäköistä ongelmaa siinä, että se oli tosi suuri kunnia ja erittäin mielenkiintoista. Ja jotenkin toi Slang, niin hän mukautui niin kuin aika hyvin heti alusta lähtien niin kuin tuohon meidän porukkaan, että hän niin kuin pystyi hyppäämään tällaiseenkin tuotantoon ihan tuosta vaan, että se oli erittäin miellyttävää ja hedelmällistä. Ainakin mä opin siinä paljon ja nähdä just se, että ihmisenäkin voi tämmöinen niin kuin suuri stara olla niin kuin lämmin Niin poispäin. Mitä? Että nyt kun tämä oli toinen osa jo, niin näetkö, että mahdollisesti tulee vielä lisää? Mä en osaa kyllä tuohon sanoa mitään, että No, mutta jos se näkee sitten, että se pitää harkita sitten uudestaan, jos tämmöinen tilanne tulee. Että. Eli olisitko valmis tekemään vielä kymmenkunta jatko-osaa tarvittaessa? No en ehkä niin paljon ole, mutta
niin kuin mä sanoin, niin täytyy harkita sitten uudestaan, jos tämmöistä tarjotaan. Nyt Joo, en osaa sanoa, täytyy nyt tämä kakkonen saada alta pois ja joo. katsoa sitten uudelleen asiaa. No, Ei mulla siis mitään niin kuin sinänsä vastaan ole. joo. No, miten sitten Jalmari tekee seuraavaksi Rambo-elokuvaa, niin olisiko siitä kiinnostusta jonkunlaiseen rooliin? Siis kiinnostusta mulla. Niin, No, jos kysytään, niin harkitaan. Mutta periaatteessa mä oon vaan se kaupunginteatteriin kiinnitetty näyttelijä, että mun on paha sieltä lähteä minnekään nyt tässä niin kuin tämän kauden aikaa. joo, aivan. Eli jos tarvitaan, niin pitää tulla sinne päin sitten kuvaamaan Niin, pikkurooli tai jotain. sitten jotenkin saada lomaa sieltä, että on kyllä tietyllä tavalla aika vaikeaa mun irrottautua sieltä. Joo. No, miten sitten, kysytään tähän loppuun, että tuleeko sun katseltua paljon leffoja tai onko aikaa katsella leffoja? No silloin kun on teatterityössä, niin on aika vähän aikaa. Et teatterityö on niin sitovaa, ja toisaalta niin ei sitä oikein jaksakaan. Et mä katson loppujen lopuksi aika vähän. Joo, Et joitakin leffoja mä katselen, TV-sarjoja tuskin ollenkaan. joo. Teatterissa tehdään 6 päivää viikossa ja sitten kuitenkin kaksiosainen päivä, että illat ollaan niin kuin teatterissa harjoituksia ja aamut, niin siinä ei oikein jää aikaa. No se on ymmärrettävää, Joo. ymmärrettävää. En ole mikään sellainen niin kuin leffojen tai TV-sarjojen suurkuluttaja, että harvemmin. Aivan. Eli tulee enemmänkin vain työskenneltyä sitten niiden parissa. Joo, kyllä. Näin Kyllä. on. No niin, hei, mahtavaa. Kiitos, että pääsit vieraksi tähän haastatteluun ja toivottavasti nähdään taas ehkä sitten seuraavan Sisu-elokuvan merkeissä tai jotain muuta. Kiitos. Kiitos oikein paljon. Kiitos. Semmoiset haastattelut oli kyllä todella mahtavaa päästä juttelemaan molempien kanssa. Meikäläinen on molempien todella iso fani. Toivottavasti tykkäsit haastatteluista. Pistä kommentteja, mitä mieltä olit. Odotatko innolla Sisu 2 tai oletko jo nähnyt sen? Ja jos olet, niin mitä mieltä? Arvostelu leffasta tulee lähipäivien aikana. Ja sen lisäksi täytyy tietenkin muistuttaa, että hei, jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa itselleen kulttileffoja, jotka on jäänyt unholaan, josta on tullut klassikoita vuosien saatossa. Kun menet kulttileffakauppaan, käytät siellä koodia leffahullu isolla kirjoitettuna, niin saat 10% alennusta ostoksista. Kannattaa käydä katsomasta. Ja muista laittaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, Facebook-ryhmä Leffahullu tai Leffahullun Discord-kanava. Mihin tahansa näihin voi tulla myös jättämään kommentteja tai sitten YouTuben puolelle tai vaikka suoraan Spotifyhin, jos kuuntelet audiona. No niin, tää oli Sisu 2 haastattelut tällä kertaa. Seuraavaksi sitten Sisun arvosteluun pariin. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.